Niin tervetuloa Juuso tähän Kiitos. haastatteluun. Ja tosiaan tänään on tarkoituksena käydä asiakaskokemuksen parantamista datalla. Ja siihen mä uskon, että sulla voisi olla jotain vastauksia annettavaa. Mutta lähdetään liikkeelle, että kerro vähän itsestä ensin, sun taustasta. Joo, no siis olen ollut erilaisissa digitaalisuusprokkiksissa ja projekteissa mukana nyt käytännössä koko työurani, ja nyt viimeisimmät sitten ehkä enemmän ollut tuolla niin kuin tässä kiinteistössä rakennetusympäristössä ja smart building, smart city tämmöisessä ajatuksessa, ja sielläkin niin kuin teknologian näkökulmasta, että minkälaisia mahdollisuuksia siellä oikeastaan on, niin tämä on oikeastaan se, mikä niin kuin oma tausta. Aika mielenkiintoista. Tuostahan heti tarttu tuo termi PropTech, niin mikä siinä oikein kiinnostaa? No siis sanotaan näin, että itse kokee, että siellä on niin kuin tässä koko rakennetusympäristössä, PropTech ja niin kuin property technologissa ja sitten commercial real estate propertyssa tai teknologiassa, niin siellä on paljon niin kuin tehtävää, että aika vähän ollaan hyödynnetty esimerkiksi dataa erilaisiin niin kuin asioihin tai erilaisiin tekemisiin ja toimenpiteisiin, niin siellä on paljon tehtävää, ja ehkä vähän se, että niin kuin pystyisi jollakin tavalla vähän ehkä tämmöinen niin kuin disruptoimaan niin kuin myöskin tätä ympäristöä, että ajateltaisiin uudella tavalla ja tehtäisiin asioita uudella tavalla perustuen sitten ihan oikeasti dataan. Tämä on, mikä itse kiinnostaa. Tuli tuosta tämmöinen lisäkysymys mieleen, että puhut tuosta disruptoivasta tavasta toimia, niin tavallaan, että olisiko siihen hyvä saada semmoinen yhteis tai semmoinen niin yhdessä tekemisen meininki mukaan? Ehdottomasti niin kuin isosti siis se, että niin kuin mä koen, että siellä on paljon semmoisia niin kuin teknologioita ja ratkaisuja, jotka ehkä ratkaisee jonkun tietyn asian, mutta siihen vaaditaan tämmöisiä niin kuin toimijoita, jotka pystyisivät ehkä kokoamaan nämä kaikki eri teknologiat ja ratkaisut ja muuta ja hallitsemaan sen. Siis tällainen varmasti, ja siis tämmöiset erilaiset niin kuin yhteistyömahdollisuudet, että itse koen vahvasti sen, että niin kuin 1+1 on enemmän kuin 2. Kyllä. Että se on se, niin kuin, mitä itse niin kuin näkee, että totta kai, niin kuin, että huomataan, että joku ratkaisu esimerkiksi ratkaisee jonkun pienen asian, miten se sitten taas toisi lisäarvoa siihen kokonaisuuteen enemmän, niin nämä on siis ehdottomasti, että yhteistyön voimaa. Kyllä, näin parhaimmillaan. Kyllä. Miten sitä dataa voidaan hyödyntää niin siinä asiakaskokemuksen parantamisessa? Joo, no siis se on hyvinkin laaja kysymys, mutta ehkä lähdetään siitä, että jos ei sulla ole mitään dataa, niin sitä on aika vaikea sitten taas millään tavalla validoida tai millään tavalla tuoda sitten esille, että mikä on oikea tapa tehdä tai oikeat ratkaisuita. Että se on varmasti se, että mikä ensisijaisesti pitää ratkaista. Ja mun mielestä dataahan on jo paljon, että erilaisissa järjestelmissä on jo paljon dataa, mutta sitten, että miten sitä hyödyntää, on se sitten joku automaatiojärjestelmä tai muuta, jotka on rakennuksessaan itsessään olemassa jo, että miten sitä hyödynnetään sitten muihin kuin pelkästään sitten vaikka nyt johonkin ilmanvaihtoon. Miten hyödynnetään, kun kerätään vaikka lämpötiladataa tai kerätään CO2-tietoa, niin kuin yleisesti olosuhteista vaikka kerätään tietoa, niin miten sitä hyödynnetään mahdollisesti muissa sovelluksissa tai muissa ratkaisuissa, niin se on ehkä vähän jäänyt, että se on hyvin semmoista sen edelleen sen ratkaisun sisällä oleva, että tässä tullaan ehkä siihen yhteistyöhön taas, että miten kyllä hyödyntää paremmin. Itsellä tulee taas mieleen kanssa se, että miten niitä voi integroida yhteen sitä dataa ja tavallaan, että miten sitä erilaisissa sovelluksissa voisi hyödyntää. Että kyllä, ehdottomasti se integrointi ja siis se, että ei ole mitään järkeä mun mielestä kerätä samaa dataa samasta paikasta monella eri ratkaisulla. Kyllä. Miksi? Että se on varmasti se niitä että tämän datan ja integroidin ja muiden hyötyä. Onko sulla lisää esimerkkejä, minkälaista voi? Kyllä, kyllähän täälläkin, siis jos ajatellaan yleisesti rakennuksia, niin varmasti kerätään jo läsnäolotietoa, käyttäjämääriä, varmasti kerätään jollakin tavalla, tai kerätäänkö, jos ei kerätä, niin on hyvä varmaan rupea keräämään. Kyllä. Ja sitten se, että millä tasolla se on, että kuinka tarkasti, että riittääkö sulle se, että sulla on tieto, että kuinka paljon ihmisiä vaikka tulee ovista sisään, vai pitäisikö sulla olla tarkempaa tietoa siitä, että kuinka paljon ihmisiä tai kuinka pitkään ihmiset ovat jollakin tietyllä alueella.
miten näitä kerätään tai mitkä ne teknologiset ratkaisut ovat. Mä sanon näin, että teknologiset ratkaisut on siellä. Se on ehkä enemmän se, että ruvetaan vaan niin kuin hyödyntämään niitä. Joo. Mutta siis niin kuin sanotaan, että varmaan tämmöistä niin kuin läsnäolotieto, kävijät ja muut on niin kuin ehkä ne tärkeimmät, niin kuin mistä lähtee niin kuin liikkeelle. Jos ajatellaan nyt sitten, vaikka on se sitten kauppakeskus tai joku toimistorakennus, niin miten sieltä sitten, niin kuin, että miten ihmiset sinne tulee. Niin. Ajatellaan, että on kauppakeskuksia, jotka on niin kuin tämmöisten liikenteen solmukohtien paikalla. Miten niitä hyödynnetään tai miten hyödynnetäänkö niitä, saadaanko sieltä tietoa. Sitä tietoa varmasti saisi esimerkiksi vaikka nyt sitten HSL:n kautta. Niin kuin yksi datapointti, mutta... Kyllä. Miettii vaikka tästä Redissä. Tässähän niin aika paljon niin saattaa jäädä ihmisiä tässä kalastama-alueella ulos metrosta tavallaan, että tai täällä ympäristöllä toimista, että kuinka paljon tällä alueella vaikka kävelee päivittäin ihmisiä. Kuinka monta prosenttia siellä käy vierailussa täällä Redissä. Ja sitten tavallaan, että kiertääkö ne sen kauppakeskuksen tasaisesti sillä että jääkö se niin solmukohtia tavallaan, että sinne ei mennä. Että sinne on vaikea löytää tai jotenkin, että siellä on se vuokraainen, niin valitteleeko jo asiakkaita. Just näin. Tavallaan jotenkin semmoisia vetovoimakehityskohteita sinne. Niin, ja siis yleisestikin, että millä tänne tullaan. Että tuut sä tänne niin kuin kävellen, tuut sä tänne pyörällä, tuut sä tänne autolla, täällä on mahtavat niin kuin yhdet parkkitilat ja muuta. Että millä tänne tullaan? Metrolla, kyllä. Millä julkisin, siis, ja mistä se tieto saadaan? Niin miettii sitten, minkälaisia käyttäjiä ne on, siis vaikka joku autolla tuli, että shoppaileeko se vaikka enemmän jotakin, tuoko se rahaa enemmän vai sitten joku metro, se ostaa ärkiaskelta jonkun tämmöisen juoman ja hyppää taas metroon. Ja just näin, just näin. Mitkä on niin arvokkaimpia tavallaan? Niin, tai siis se, että just näin, että mihin sitä fokusoidutaan. Joo. Kyllä, just näin, että siellä on niin kuin, mutta paljon on. Joo. Aika paljon ollaan puhuttu tästä datan keräämisen haasteista, vaikka siitä yksityisyyden suojasta ja näistä, niin se olisi aika tarkkaan nykyään reguloidaan sitä. Ja... Joo, siis kyllä GDPR tuo siihen omat niin kuin sanotaan, niin kuin sekä haasteensa, mutta myöskin se, että niin kuin sen yhtenäisyyden, että ei se nyt ole, niin kuin, onko se hyväksi vai huonoksi, niin en mä nyt ota siihen kantaa, mutta siis se, että niin kuin, kyllähän kaikki järjestelmät, että se on kuitenkin yleensä mitä kerätään, niin on se sitten mikä tahansa ratkaisu, miten sitä kerätään, niin yleensä se on kuitenkin GDPR niin kuin mukaista. Ei siellä kerätä yksin, ei siellä ketään seurata. Niin. Että se jollakin tavalla anonymisoidaan tai tehdään jotain sille, että ei sitä niin kuin, silleen niin kuin seurata, että missä Anssi liikkuu, että se otetaan jostakin joku. Että siihenkin on tietenkin ratkaisunsa, että mikä se sitten on. Että jos semmoinen mahdollistetaan, että kysymys ehkä niin kuin toiseen suuntaan, että haittaisiko sua, jos tiedettäisiin, että missä sä liikut. Niin. Ei, että haittaisiko se, että jos sä tietäisi, jos se mahdollistaisi sen, että sulle tulisi vaikka nyt parempaa ja enemmän kohdennettua markkinointia, niin olisiko se sulle, kiinnostaisiko sua saada niin kuin semmoisista asioista, jotka sulle on kiinnostavia, niin kuin kohdennettua markkinointia mieluummin, kun sitten, että sulle tulee, niin kuin, tulee sellaisia niin kuin, mainoksia tai muita, jotka ei ole sulle millään tavalla relevantteja. Niin. Ihmiset saattaa pelätä sitäkin, että jos ne sallii kerran sen, että ne sallii ne ehdot, niin sitten ne kerää aina, kun on vaikka kotonakin saattaa niin jotenkin. No joo, siis tämähän on varmaan siis se suurin, mitä kaikki pelkää, mutta se, että niin, tämähän on jokaisen, että sitten minkälaisia palveluita, niin kuin, mitä se on, niin kuin, että mitä se mahdollistaa, minkälaisia palveluita sieltä sitten taas tuotetaan sillä datan avulla ja kuka sitä kerää, että jos sun nyt on se sitten joku iso ruokakauppa tai joku muu, joka kerää, joka voi katsoa jo, niin kuin varmasti saisikin niin kuin sun ostohistoriasta ja muusta ja pystyisi ohjaamaan sulle niin kuin oikeita. On. Niin, tämä nyt on, kyllä mä ainakin itse olen siihen valmis, että ei ole niin kuin mitään sellaisia, niin kuin, mutta tämä nyt on kysymyksiä. Tuosta tuli vähän mieleen kanssa sitä, mihin tämä kävijävirtadataa voi hyödyntää tavallaan siihen, jos miettii semmoista jotakin uudenlaista liikettä vaikka kauppakeskukseen tai lentokentälle tavallaan, niin voisi jotenkin analysoida sen, että
onko sille niinkö kysyntää? Sillä etukäteen tietää ne. Niin, tai siis se, että kyllähän tämä niin kuin se, että lopetetaan, tai niin kuin, että ei enää perustuisikaan, niin kuin, ja tämähän onkin tullut niin kuin erilaisia vaihtoehtoja, että se ei ole perustukaan enää niin kuin neliömäärään se vuokra, vaan se perustuu sitten sehän saattaa perustua vaikka sitten niin kuin liikevaihtoon, tai sitten se saattaa perustua johonkin muuhun, että mistä se vuokra koostuu. Mutta sitten taas, että jos tiedetään, että joku paikka on jossakin, jossa kulkee enemmän ihmisiä, enemmän niin kuin kävijöitä, sitä ohi menee, niin totta kai sen pitäisi olla ehkä vähän arvokkaampi paikka. Mutta sitten taas se, että kenen vastuulla on se, että jos siitä kulkee tietty määrä ihmisiä ohi, niin kuinka monta sinne menee sisään siihen kyseiseen liikkeeseen. Mistä tämä tieto saataisiin ja kenen vastuu se on ehkä toteuttaa, tuottaa se tieto. Mutta tässäkin tullaan ehkä sitten taas siihen yhteistyöhön, että ei niin kuin, että onko se sitten niin kuin liikkeessä, onko liikkeessä omat niin kuin kävijälaskurit mutta jostakin pitäisi saada jonkinlainen niin kuin yhteinen näkemys tähän asiaan. Niin jo. Asiakkaat antaa palautetta vierailusta vaikka kauppakeskuksessa, niin tavallaan, että miten sitä voisi hyödyntää sitten, tai sitä asiakaspalautetta ja sitten vaikka kävijämääriä tavallaan, että voisiko siinä olla mitään semmoista. No siis totta kai niitä pitää mun mielestä tulkita yhdessä, palautteet versus sitten se kävijämäärä. Tämä on niin kuin, ehkä se on kuitenkin niin kuin hyvin subjektiivinen näkemys niin kuin ihmiselle, että onko esimerkiksi joku paikka puhdas tai siisti. Että se on niin kuin hyvin, että et sä voi sanoa, ja siis sä et voi välttämättä perustaa sitä johonkin tiettyyn kävijämäärä. Niin kuin määrään, että kun meillä on käynyt 100 ihmistä jossakin, niin se olisi syytä siivota. Niin. Mutta siis kerran se voi tarkoittaa, että siellä kun se on siivottu, niin sitten siellä tapahtuu jotakin siinä tilassa. Joku kaataa, on se sitten tämmöinen niin kuin ruoka court tai tämmöinen food court. Joku kaataa siellä niin kuin tarjottimensa vahingossa sen jälkeen, kun se on just käyty siivosta, niin se pitäisi tiedostaa, että nyt siellä on tapahtunut se ja nyt mennään siivoamaan. Kun se, että niin kuin tehdään tämmöistä niin kuin aikaan perustuvaa tai määrään perustuvaa siivoamista. Toinen on just se, että jos se tiedetään tai tiedostetaan se, että siellä on X määrä käynyt ihmisiä tai sieltä tiedetään, että siellä ei ole vaikka niin kuin käsipaperia tai käsipyyhkeet on loppunut, niin silloin siellä kannattaa. Ei sinne ole mitään järkeä mennä, jos ei siellä kukaan ole käynyt. Kyllä. Sitten se on niinku turhaa resurssien käyttöä. Kyllä. Tuli mieleen tuo tilojen hyödyntäminen, että miten sitä tilan käyttöä voisi optimoida, että täälläkin on niin yleensä kauppakeskuksessa aika aamusta tai toimistossa jossakin toimistojen ruokaloissa se aamupäivä, siis ennen sitä lounasta tai sitä aikaa, niin aika hiljasta. Mutta kyllä, tyyli sellainen, että miten saisi maksimoitua sitä? Niin tämä on niin kuin hyvä kysymys, että miten näitä tiloja pystyttäisiin hyödyntämään niin kuin enemmän tai paremmin. Että just näin, että jos ajatellaan nyt sitä toimiston ympäristöä tai toimistossa olevaa niin kuin ruokalaa tai ravintolaa, niin kyllä mä melkein voin niin kuin tälleen niin kuin omasta kokemuksesta sanoa, että 7:30–11 se on aika tyhjä, että ei siellä juuri kukaan ole. Ja sitten se on niin kuin aika tiiviisti sitten 10:30–1, 1:30, niin kuin 2 maksimissaan. Ja sitten sen jälkeen se on taas täysin niin kuin käyttämätön. Kyllä. Että miten tätä voisi käyttää sitä, että sitten taas, että jos toimistossa valitetaan, että jos sä oot toimistossa ja huomataan, että siellä ei ole enää esimerkiksi kokoushuoneet vapaana. Niin miten tätä voisi tämmöisenä niin kuin ylivuototilana hyödyntää paremmin ja miten se vie sitä, että sen kun menet, että hyödyntäkää niitä tiloja. Ja siis se, että ei sen tarvitse olla millään tavalla välttämättä suunniteltua, että jos havaitaan, että meillä on nyt, kun meillä on kokous tässä, niin mennään sinne, missä on tilaa. Sen mukaan, mitä sä tarvitset, että minkälaista tilaa sä tarvitset. Et sä varmaan halua mennä sinne niin kuin tämmöiseen niin kuin ravintolaan, niin silloin 11 aikaa tekemään jotain niin kuin fokustyötä. Joo. Se on ehkä vähän turhaa, mutta sä varmaan täälläkin voisi tehdä fokustyötä nyt. Vois. Niin. Että tässä on niin kuin hyvät, miellyttävät niin kuin ympäristöt. Joo. Eikä se, ainakin jos toimistoissa ja vaikka yliopistolla, niillä on nykyään pystyy katsomaan, että mitkä tilat on vapaana
sillä niin pystyy niin reaaliajassa Joo. seuraamaan. Kyllä. Ja se on niin tosi niin mahtavaa, että ei enää tarvitse mennä sieltä. Kävelläänpä kampuksen toiselle puolelle katsomaan, että onko tuolla. No ei ollut siellä. Kävellään toiselle puolelle. Ei ole sielläkään. No jäädäänkö se tähän melusaan aulaa tekemään? Just näin, että miten sä löydät, miten sä hyödynnät sen tiedon. Tai miten sä tuot sen esille. Että jos sä katsot jostain kalenterivarauksesta, niin kuin, että on joku yhteiskalenterivaraus tai muita, ja se on niin kuin näyttää, että kaikki kokoushuoneet on varattu. No onko ne oikeasti varattu? Niin. Ja miten ne on varattu? Että jos ajatellaan, että sulla on niin kuin, otetaan nyt esimerkki, että sulla on niin kuin sä varat 6 hengelle neukkarin. No saatat ehkä sen 10 hengen neukkarin siitä. Joo. Niin kun kerran siinä on kivat tilat ja se antaa vähän niin kuin enemmän tilaa siihen ja siinä on hienot näkymät, niin sä varaat sen. No sitten sen jälkeen katsotaan varsinkin nyt niin kuin korona-ajan jälkeen, niin siellä on aina se Teams-linkki tai joku muu. Niin sitten sen jälkeen huomataan, että sä oot 6 sinne kutsunut, sen jälkeen katsotaan, että 3 on etänä, eli ne tulee Teamsillä sinne. Sen jälkeen sä huomaat, että siinä onkin sitten yksi henkilö ottaakin sitten sen omalta työpisteeltään, joka on toimistolla, ottaa sen Teamsin kuitenkin sitten siihen. Eli sitten sulla onkin 10 hengen neukkari, jossa onkin 2 ihmistä. Niin onko se hyvää tilan käyttöä? Ja tämänkin niin kuin datalla, ja tämähän tulee nyt pelkästään sit siitä niin kuin kalenterivarauksesta, että siellä pitäisi olla 6 ihmistä, mutta oikeasti siellä on vain 2. Kyllä. Että kun tämä tieto saadaan niin kuin hyödynnettyä, niin me voidaan niin kuin myöskin tehdä erilaisia toimenpiteitä sen, niin kuin sen toimistoympäristön parantamiset. Havaitaan, että me tarvitaankin enemmän pieniä neuvotteluhuoneita kuin, isoja. Niin, kyllä. Nämä on niin kuin, mutta tässäkin on niin kuin se, että mikä se on se tieto ja data. Miten se saadaan, mitä se hyödynnetään, mitä sillä tehdään. Niin. Mikä se toimenpide on? se on ehkä myöskin se, että mitä pitää pohtia. Ja mun mielestä jos ne kaikki kampanjat tai tapahtumat, kampanjat, joku sesongit, että tavallaan, että siis sitähän voi just niiden sitä meneekkiä, että menestystä siis suoraan mitata, että olikohan tämä niiden vaikka yhtä menestynyt kuin viime vuoden samanlainen kampanja. Onko ollut? Tai tulee joku sellainen, että ota joku artisti esiintymään, että paljonhan sitä tulee katsomaan ja tavallaan, että voisi mitata sitä, että okei, että nyt täällä on vaikka 1000 ihmistä, että voisi arvioida suoraan, että nämä varmaan kuluttaa vaikka tuon keikan jälkeen ravintoloissa varmaan. Juuri näin. Ja sitten pystyttäisiin niinku ennakoimaan sit myöskin sitä tietoa sitten, kun sulla on sitä, että miten tarvitaanko sinne henkilökuntaa, kuinka paljon ja tämmöiset, että ne on niinku tärkeitä niin tämmöisiä niin ennakoivia, mutta sitten kun siihen pitää muistaa sekin, että siinä on niin tosi monta tosi monta niin muuttuvaa tekijää, että kun sä et voi verrata niin nyt tätä päivää ja viime viikon samaa ajankohtaa, samaa päivää suoranaisesti. Kerran nyt jos ajatellaan, niin jos me tiedetään esimerkiksi vaikka säätila, vaikka miten säätila vaikuttaa siihen. Onko mahdollisesti, että on joku muu poikkeustilanne, vaikka nyt niin kuin joku julkisen liikenteen lakko. Niin kuin, että nämä asiat kaikki pitää niin kuin ottaa siihen huomioon, että sä et voi, niin kuin, että ne kaikki pitää niin kuin jostakin koota, että katsoa, että okei, että meillä on tämmöinen hirveä niin kuin, kävijämäärässä hirveä lasku tässä. Miksi? Niin. Mistä se, että vähän niin kuin analysoida eikä vaan todeta, että meillä on. Tai että toimistoympäristössä just se, että mitkä ne on ne, paljonhan puhutaan sitä etätyössä, että mikä on se toimisto, että koska tullaan. No kyllähän se niin kuin näkee kaikista tutkimuksista ja muista, että se on niin kuin tiistai, keskiviikko, torstai on ne niin kuin kiireisimmät niin toimistoympäristössä, että maanantai, perjantai on ne etätyöpäivät. Kyllä. Mutta. Joo, aika mielenkiintoisia keskusteluita. Joo. Tässä keskusteltiin just tästä asiakaskokemuksen parantamista datalla ja datan hyödyntämisessä, miten tilaoptimoinnissa ja minkä tyyppistä dataa mitataan, ja sain kyllä oikein hyvät vastaukset. Niin. Joo, ja siis se, että niin pitää ehkä muistaa se, että, niin kuin, että mun mielestä niin teknologia on siellä jo. Että se ei ole niin se ongelma. Niin, että rauta löytyy. Ratkaisut löytyy, että se ei ole siitä kiinni. Että nyt se on ehkä enemmän siitä, että miten se sitten niin kuin, otetaan käyttöön. Ja sitten, että löydetään just tässä, mistä alkuun puhutkin niin, tai kysytkin siitä, niin tämä niin kuin yhteistyö. Kyllä. Niin kuin, että on enemmän niin kuin tämmöistä yhteistyötä kuin yksin tekemistä. Kyllä. Juuri näin. Kiitoksia, Juuso. Hei, kiitos, se oli mukava. Joo.